No niin, ja täällä ollaan taas mestolle. Tiputtiin jostain tuolta helvetistä tänne itään. Ja tolleen. On niin saatan jännä peli, ettei mitään järkeä pysy housuissa. Jeesus pelastaa kyllä. Okei. Okay. Somehow it won't light up. Niin kuin täällä oli tää juttu. Joku hengittää. Ah, nyt ollaan vekkulis. Missä mä nauhoituksen kylpisti? Tänne me mennään. No, no niin, nyt se toimii. Mennään tonne. Vai niin? Mistä kuuluu töitä? Miksi tää juoksee enää? Kotiteollisuus helvetistä, että on... Joo, on kyllä. Okei, täältä päästään varmaan alas. Okei, onko se joku ukkeli? Eikö se on peili? Ihan jees. Looking for the garage. Jeans pocket. Ai se on se tälläkin. Okei. Ah, sen pystyy lukemaan tälleenkin. Laundry room. No mennäpä sinne. Missä meidän laundry room oli? Miksi meidän aivot seko? Oliko tää ylhäällä? Eiku täällä on tää... Missä meillä on? Laundry fucking room. Pitää häpy salille. Nähdään taas jatseis. Jee, hei, pidä hyvät salit. Ja nähdään jatseis. No olisiko se tää alakerros jossain? Tuolla on TV-huone. Täällä on jonkunnäköinen huone. Tää on vähän tolleen kiinni. Ihan tolleen pikkasen kiinni kyllä. Ihan joo. Ihan ok. Helvetin isot bootsit. Toi on laundry room. No ei tääkin ole mitään huoneet on. No täällä on jotain huoneet. Ja täälläkin on vähän ovi tälleen jumissa. Täällä? Kyllä. Kuuluu jonkunnäköinen ääni. Hui helvetti. Mitä nyt tapahtuu? Autopilotti lähti käyntiin. Kohta tapahtui jotain ihan sale. Okei. Okay. Miksi tuli tommonen? Ihan tarpeellinen. Sit vaan tänne. Holy fuck! Chairman Place! 10 party tommonen raid, ihan saatan hienoa. Eka raidi tänä vuonna varmaan ikinä. Hei, kiitos vaan. Ah. Meidän Nightbotti on näkö... Hei, Nightbotti! Nyt Nightbotti saat... Ei, en mä läätä. Nightbotti ihan villinä siellä mestoa. Oh fuck. Mä säädän nopein. Kiitos vaan raidista. Meni ihan hyvin. Mitäs siellä raideltiin, kun pelailtiin tai tehtiin? Spam protection vissiin. Tuli sitten emote, kyllä. Mistään tuot options.
Limit on 3. Pistetään 10. Noi, nyt pystyy. City Skylinesiin, nice. Se on kyllä kiva peli. Mäkin on se vähän pelailu. Lusikalla on niin paljon katsoja, että kaikki raidat saa suoraan bänni kyllä. Joo, tervetuloa vaan kaikille. Pelataan vähän tämmöstä peliä. Tää on joku jännä peli. Tämmönen visage. tossa on Karazgi vissiin, kyllä. Se ei lukos. Onks iso kaupunki muuten? City Skylines. Senkö takia on raidettu? Ja nyt natisee aika pahasti. Tästä tulee mieleen Res 7. No vähän joo. Pääsemme tuonne autoon. Nope. 17K. Okei. Okay. Hitto, kyllä. Se tekisi itsekin aina mieli rupea pelaamaan City Skylinesia, mutta sen kyllä tietää taas, että niinku jää jumiin ihan täysin. Saadaanko me tää töyttikin? Oh-oh. Nyt auto. Ai, me päästään sisään. Okidoki. Mistäs me saadaan tää töötti helvettiin? Halo? Pystyykö sä tätä autossa tehdä jotain? No ei ihan hirveesti. Tossa on joku. Okei, nyt tapahtuu asioita. Hilliten zoomi, mihin me mennään? Hei Amokki, kiitos vaan subista. Eiku gifti subi. Manaatti lapsi pisti. Very nice. Kiitos vaan. Tää on aina yhtä hämmentävää kuin joku subaa tai tekee tommosia juttuja. Okei, nyt kuulosti asialta. Metsä ovi kiinni. Hillittömän pimeet. Saamme tästä tää valoja. Missä meidän kursori menee tuolla? Okei. Kivoja ääni. Your lighter is near EMP. No onneksi me saatiin toinen tässä. Double handed lighter. Akimpot. Täällä on lamppu. Menikö täältä lamppu paskaks äsken? Ja niitä saa taskua. Nice. Akimpot siippu, kyllä. Nyt on varata toinen tiputtaa. Nice. Holy shit, bitch! Eikö mikä? Jumalauta! Hirveit sanoit tulee. Jumalauta! Mitä hittoa? Kuoltiin. En säikähtänyt yhtään. Mä vaan feikkasin, mä oon käynyt näyttelykursseja. En pelästynyt. Mun green screeninkin sanoo itse irti ihan just. Okei, me ollaan täällä. Onks meillä avain jo tohon? On meillä joku avain. Hirveen kaukaa pitää. No ei tässä kyllä ihan hirveesti oo kyllä matka, mut ihan jees. Miks me kuoltiin? Okei, nyt me ostetaan pistää tää saman tien kiinni. Se oli jossain täällä. Tos.
Joo. Siinä on leka. Me voidaan ottaa leka. Mummo otti itteensä, kun laitat sen hälyt pois. Jep. Voidaan ottaa. Just piti mennä vessaan, mutta ei tarvii enää. Joo, vähän sama homma. Voidaan vetää tämän lekal mummoa turpiin. Eikö me heitä slat? Joo. Mitä sitten tapahtuu? Täällä ei vissiin enempää sit on asioita. Pitäis pois. Okei, leikka käteen. Me tarvitaan kaksi kättä, että pystytään vielä tota. Play most. Okei. Nyt, mummo. Jos sä tuut, niin leikka rupee heiluu. Pitääks mun mennä tonne vai minne mun pitää mennä? Jeesus, tervaa! Niin... Ahaa! No mitäpä mummo? Mun säniti nyt tippuu vähän hiilittömän vauhdilla, niin mennä pois. Pääs mä tänne. Kyllä! En mä halua mitään mummoa hakkaa. Joku ovel. No se on se sama mummo tää. Ei juma. First reaction saatiin tommonen achievement. Mennä tsekkaa telkkari. Ei pysty pistää telkkaria paskaksi. Vaan pukkamehu pärisee kyllä. Vieläks se pärisee tän? Ei. Holy shit! Tuu tän pyrkänä mummo! En mä kerran lyödä sitä. Mä yritin niinku ennakoidakin, mutta ei onnistunut. What the fuck? What the fuck? Hyvin mielenkiintoista. Mun sanity droppaa aika täysin tossa noin. Niin. Okei, me ollaan tässä. Me ollaan tää juttu kädessä. Käydään ihan tossa vieressä. Käydään juttelemaan sinne. Ollaan me tää. Se lähti kikeen. Okei, ove ei pysty aukasta. Eikö pysty sen avaamaan? Sitä piti vaan uhkailla tällä hito jutun. Nyt äkkiä tänne. Opiki. Mitähän näin pitää pistää? No varmaan jotain asioita. Hei, pystyn mä hakkaan tän nyt muut mukalle. En. On kyllä muuvat kovia peleissä kyllä.
Okei, mites täällä on ikkuna? Upsi, Daisy. Onks tää nyt siitä amnesiasta tää mummo? Tää muksu. No, nyt, hyvä, oi. Nyt osu. Ei tapannut mitään. No otetaan sit se lelu pois. Ei me ovi paskaks, niinpä. Me löydettiin joku Glass Fear. Mitä me tehdään siinä? Pistään taskuun. Pitääks se nyt pistää tonne juttuun? Pääseekö tänne? Tää näyttää siltä, että tänne pääsee. Ei tee mitään. Mitä paskaa tää tapahtuu? Tää tapahtuu tämmöset visageen. Onks tää nyt semmonen, mikä pistää tohon? Nope. Mitä sä sanoisit? Ei. Se sanoi, että karkeissa on asiat, mikä pystyy pistää paskaksta. Pistään siihen tota juttu, mikä tää on? Ruuvipenkki. Onko tää nyt se Jaakko ja nuoran varsi? Voi olla. Terve vaan MLG-kahvillekin muuten. Mua vähän aivastuttaa, mä ehkä aivastan kohta. Haluaisin mennä tuolta vai täältä karakeen? No käydään katsomaan tästä. En edes aivastunut. Oh god. Oliko tossa jotain äsken? Mä en oo ihan varma. Noni. Anna mennä. Paskaks vaan. Mikäs siellä oli? Noutti. Luetaanpa se. Tää on joku puzzle-juttu. Miten tää toimii taas? Noin näin. 12, ei ku 6. Okei. Okay. Ai, sit pystyy tälläkin. Cool. Tää on koodi johonkin. Uusi. Puoli 4. Ja sit on niinku 12. Very nice. Otin taskuun, kyllä. Otin taskuun. Saatiin save pointti. Ei kuule enää äänet tässä lekasta. Ei se varmaan haittaa. Okei, nyt kuule. Tuossa on yksi kello. Onko tää enempää kelloja? Tuossa on kello. No niin, onko se taas siellä ovella ja sit kohta kuollaan? No kyllä. Älä viitti nyt. Rikon kaikki sun peilit. Mä menen tänne. Autokäyntiin tapa mummo häkämyrkytyksen. Hello? Oho! Mene pois. Musta tuntuu, että tää on helvetin pimeätä.
No täällä joo. Tähän on siistimästä. Mä vaan tykkään noista. Mä aina avataan tommosia. Onko näitä takana jotain? No katsotaan kaikki. Halo? Älä nyt sano, että on joku ihme puutsele. Pitäis mun pistää kaikki noin seinään? Pitää silleen vaan. Tuohon tommonen. Joo, no, ihan kivan näköinen pistää tänne. Ei se halua mennä siihen. Meneekö tänne? Ei. Saanko mä sitä enää pois mun käsistä? En mä, ei, sain, hyvä. Noin! Nothing in this room seems to help. Elikkä mun pitää löytää joku semmonen patterni. Nyt on ihan perseessä tää putsla. Vai onks tää joku semmonen... semmonen juttu? Okei, tästä ei pääse mihinkään muualle. Tää on vaan tämmönen. Okei. Täällä on niinku samanlaisia tauluja tosi paljon. Tuo menee 4 taulua tolle seinälle. Yksi, kaksi, kolme. Oliks vielä yksi tommonen taulu jossain? Täällä on joku taulu. Yks on tämmönen. Heitä. Heitä pois! Nyt, jumalauta! Miten tää droppaa tää? Tosta. Se on tää käytävän juttu tässä nyt ihan selkeästi. Joku vinkki. Tommonen, tommonen. Tommonen. Mikä tää on? Onks toi niinku se nenä? On vissiin. Niinku Pinokkio. Mut mihin nää pitää pistää sitten, kun nää on tässä tälleen? Missä järjestyksessä? Hyvin mielenkiintoista. Tähän menee niinku 4 tänne, 7 tonne. Joi, saatana. Hei, miksi pitää olla tämmösiä hulluja putseleja, mistä niin kukaan saa selvää? Vois mä tiputtaa sen leka? No se on nyt siinä. Saiko nää nyt irti nää taulut tosta seinältä? Joo, saa. Hetkinen. Miksi tää vammailee tälleen? Ota nyt kaikki taulut pois seinältä. Jos ne nyt haluu tulla pois. Tässä voi mennä hetki. Kuis tää menee? Hei, seitan. Toi ei lähde irti enää. Elikkä se on vissi oikea paikalla. I think.
Sitten käydäs kattoo vielä sitä. Se olisi niinku toka tosta vaan oikealta. Ei se oo, ei oikein. What the fuck? No kokeillaan tämmöstä taas tohon. Kyllä se lähtee irti. Asena tässä Warzoneen. Joo, mäkin eilen latailin sitä. Mä en oo ihan varma, onko se ladannut loppuun. Käydäs kattoo yksi juttu. Ja siellä nyt on toi seinällä. Niin se... Sit ois tommonen niinku vastapuolella. Katsotaan toimiks silleen. Onks meidän tää semmos toi oli vissiin se. Ehkä se tuis niinku tota tohon noin ehkä. Jos se... Nyt... Apua. Noin. Se meni ihan itsestään siihen. Mut mä saan sen irti siitä kumminkin. Mut tää ei lähde irti enää. Ei jumalauta. ei se voi noin iso olla. Mä mietin kans ite eilen, että ei jumalauta. Onks teillä mitään ideoita tähän putseleen? Mä mietin, että pitäis pistää niinku tää sama järjestys tohon. Mut ei niinku, ei. Mä voin viedä nääkin täältä pois. Ladattaja, terve vaan. Mitä helvetti nyt tapahtuu? Joo, nyt on kyllä. Putsleen putsle. Olis mulla tää joku tää? Tääkään ei varmaan ollut tohon. Miten mä pystyn eestä? Joo, ei tääkään ei kyllä kerro mitään. Pitääks tohon pistää tommonen samanlainen talo tänne puolelle? Eikö se ois niinku tommonen jännä kummitustaulu? Tai minkä nyt ikinä onkaan? Se vähän haamut kummitukset näyttää. Ei mut kyllä sekin lähtee irti. Ei niinku jumalauta mitään järkeä. No kyllä se vähän näyttää, että voisi freimin pistää siihen, mut minkä freimin? Onko mä liian aikaisin tää? Ei mitään käry. Ei mitään käry, kuulkaa. Mennään pois. Voit sama pistää episode purkkiin, kuulkaa nyt, kun meillä on tää nettijuttu. Nettijuttu? Tää tämmönen juttu. Mut hei, kiva kun ootte videon, nähdään taas ensi vuonna. Ja tota, tsekataan, kun tulee seuraava jakso, onks me saatu selville tohon putseleen mitään tolleen. No niin, ihan jees. Ei mitään. Kiitos vain näkemiä tolleen. Moro moro.